31. 31. Ravintolassa 3. Ravintolassa 3. Haluaisin alkuruuan. Haluaisin alkuruuan. Haluaisin salaatin. Haluaisin salaatin. Haluaisin keiton. Haluaisin keiton. Haluaisin jälkiruuan. Haluaisin jälkiruuan. Haluaisin jäätelöä kermavahdolla. Haluaisin jäätelöä kermavahdolla. Haluaisin hedelmiä tai juustoa. Haluaisin hedelmiä tai juustoa. Haluaisimme syödä aamiaisen. Haluaisimme syödä aamiaisen. Haluaisimme syödä päivällisen. Haluaisimme syödä päivällisen. Haluaisimme syödä illallisen. Haluaisimme syödä illallisen. Mitä haluaisitte syödä aamiaiseksi? Mitä haluaisitte syödä aamiaiseksi? Sämpylää hillolla ja hunajalla. Sämpylää hillolla ja hunajalla. Paahtoleipää makkaralla ja juustolla. Paahtoleipää makkaralla ja juustolla. Keitetyn kananmunan. Keitetyn kananmunan. Paistetun kananmunan. Paistetun kananmunan. Munakkaan. Munakkaan. Haluaisin vielä yhden jogurtin, kiitos. Haluaisin vielä yhden jogurtin, kiitos. Haluaisin vielä suolaa ja pippuria, kiitos. Haluaisin vielä suolaa ja pippuria, kiitos. Haluaisin vielä lasin vettä, kiitos. Haluaisin vielä lasin vettä, kiitos.